Jaha, täällä istutaan. Aaltosen salikassa, morjesta. Morjesta. Tervetuloa Tampereelle. Kiitos. Onkin itse asiassa vähän aikaa siitä, kun täällä käy. Muistatko yhtään koska? No, koska ja miksi viimeksi? Viimeksi jopa niinkin kauan, kun ei nyt vaan edellisenä 2014 keväällä. Olin tuolla vähän samanlaista kuin tän illan systeemi. Mä olin tuolla Jack the Roosterissa laulamassa. Siellä kanssa niinku tämmöisenä guest star laulajana housebandin kanssa. Joo. Private Lailla en mä edes muista, milloin mä oon viimeksi täällä käyty. Täytyy korjata se jossain. Täytyy korjata tää tilanne, joo. Näistä on ollut jo vähän puhetta, mutta ei mennä niihin vielä. Ollaan hiljaa, saadaan kalaa, niin kuin jossain päin maailmaa sanottu. Näin, just näin. Siitä tuli mieleen, että oon yrittänyt eilen viimeksi, olin kalastamassa, mutta en saanut mitään. No mä kattelin, että siellä oli jotain, ei ihan vapa näkynyt kuvissa. Ei mitään saanut. Käytkö sä paljon kalaa? Nyt mä oon innostunut, mä hommasin semmosen pikkusen borskin tonne Helsingin päähän nyt tänään kesänä. On tullut käytettyä paljon. No mitä? Se on mukava, että pääsee kotoa itse asiassa muutama kilsa siihen rantaan, niin vaikka fillarilla siihen ja sitten lähtee. Minkälaista saalista avut saa? No tosi heikko. Siis mä oon jotenkin tullut siihen tulokseen, että tässä Itämeressä ei juurikaan ole kalaa. Että jos haluaa saada niitä kaloja, niin sitten mä lähden tuonne Mutsiloon Keski-Suomeen, niin siellä Kivijärvi, niin siellä on aika taattu saanti kalan suhteen. Hyvää kalaa, meidän basisti sanoisi. Niin, sä oot nyt Tampereella, sä oot lähtöisin sieltä Jyväskylästä ja sä oot sinne Helsinkiin päätynyt, niin kierräks sä nyt sitten jotain pyhää kolmioa, vai onko sä nyt ihan Helsinki-keskeinen mies nykyään? No, kyllä se aika siellä oikeastaan menee. Mä oon 15 vuotta nyt siellä asunut. Me oltiin kylläkin Private Linella soittamassa viikko sitten tuossa Jyväskylässä, siellä oli tatuointimessu, niin pitkästä aikaa sielläkin taas. Että ne on niitä kesäharvoja keikkoja, mitä on ollut. Niin siellä on mukava kans käydä, mutta kyllä sitten tietenkin perhe ja studioduunit ja miksausduunit ja bänditoiminta, kaikki on keskittynyt nyt sinne Helsinkiin, niin ei sieltä oikein taho mihinkään päästä. Mutta kyllä mä oon ihan viihtynyt. Itse asiassa nyt sanotaan näin, että tosiaan niin kuin mä sanoin, että 15 vuotta asunut, niin siellä on aika paljon, kun se on kuitenkin se meri siinä läsnä, niin nyt kun sillä veneellä on päässyt vähän siinä kattelemaan, niin se on avannut ihan täysin niin kuin silmät, että siinä niin kuin kaupunki näyttää ihan eriltä ja tavallaan ymmärtää ne muutkin, kun meet jonnekin pimeän metrotunnelin ja sit hyppäät ulos niin kuin tuubista toisessa päässä, niin nyt tavallaan hahmottaa sillä mereltä käsin ne etäisyydet ja kaikki paljon paremmin. Joo. Et itse asiassa se on avannut, että tuntuu, että nykyinen kotikaupunki on saanut ihan uudet kasvot. No pystytkö sä sitten käyttämään tuommoista nyt, kun sulla on uusi vene ja uusi perspektiivi? Niin se on vanha se vene kyllä, mutta uusi mulle. Niin, sulle uusi vene, niin pystytkö sä käyttämään sitä sitten niinku inspiraationa, kun säveltää musiikkia? Kuuluuko se sitten tämmöinen, että oho, nyt mä ajattelenkin vähän jopa näin? Joo, kyllä mä uskoisin. Mä itse asiassa, me ollaan tosiaan demoteltu, että semmoista raakamatskua alkaisi pikkuhiljaa olla, että jos saatais vaan aikaiseksi nyt istua kunnolla alas sovittamaan ja nauhoittamaan uutta Private Line-tuotosta, mutta tekstinpätkiäkin on tehnyt, mutta sanotaan, että mulla on aina vähän se, että ne tekstit tulee saa vasta se oikein muotoisa oikeastaan siinä, kun se musiikki alkaa olla silleen jäsentynyttä vielä paremmin, että nyt siellä on vähän sellaista diipadaapaa, pipapalluilla baby what I say -tyyppistä. Niin. Jos ne on hyväksi avattu lyrikoita, niin niitä voi lainata siihen prosessiin kyllä. Mutta mä uskon, että kyllä se tulee vaikuttamaan. Mulla itse asiassa kyllä tuo kirjoittamisen suhteen ehkä semmoinen, ehkä en tiedä sitten onko se vaikuttanut, mutta vaan tämmönen raitisilman myrkytys merellä vai mikä, mutta just ehkä semmoista kiinnostakin sellaista aiheet, mitkä on itseensä aika lähellä, ettei välttämättä tarvi hakea niin kuin kaukaa ja välttämättä, että ne isoja ajatuksia voi olla pienessä päässäkin, kyllä, niin kuin tavallaan niin, että mitä siinä lähellä tapahtuu ja semmoista asiat tavallaan enemmänkin tuntuu, että tällä hetkellä inspiroi muuta. No, tätä ei lähdetä teiniansti linjalle enää tässä. Niin, en mä tiedä. Voi olla sellaista keski-ikä-angstia kohta jo. Meri-angsti. Semmoista. Mikkihiiri merihädässä niin. On seuraava teema. Niin. Tänään sä oot paitsi lauluhommissa, niin tuli myös, että voisin mä vähän soittaa kitaraa. Ja tossa äsken, kun tänne käveltiin, niin että no mä vähän innostuin, että vois soittaa vähän enemmänkin. Niin. Sä oot tavallaan niin kuin kasvanut tämmöisestä ihan vaan keulakuvasta semmoiseksi monipuoliseksi artisti, joka miksaa ja soittaa itse ja tekee kaikkea. Joo, miten näin pääsi käymään? No itse asiassa, kun se hommahan menee melkein niin päin, että mä aloitin kitarasoita joskus 11-vuotiaana ja ekat bändit oli semmosia, että missä soitti kitaraa pääasiassa. Kokeilin yhdessä jossain HC-bändissä soittaa rumpujakaan, mutta siitä ei tullut kyllä hevon helvettiä. Tyydyin sitten yleensä siihen kitaraan, ehkä jossain kokeilin bassoakin vähän pomputtaa.
laulaminen tuli oikeastaan muistaakseni joskus 4-15-vuotiaana silloin oikeastaan sitä myötä, että perustettiin joku bändi, niin se oli se legendaarinen siinä vaiheessa, että kukaan ei halua laulaa. Ja laula sää, tyyppinen. Ja ei mulla ollut sitä varsinaisesti mitään vastaa, että mä ihan niinku ajatuksesta tykkäsin, mutta kyllä mä säälin niitä, jotka sen pari ensimmäistä vuotta sitä joutui kuuntelemaan. Semmoinen äänenmurroksen vielä vaiheessa ehkä oleva semmoinen, niin se semmoinen kiljuminen ei välttämättä ollut kauhean kaunista. Mutta mä luulen, että itse asiassa semmoinen tietty suhtkoon korkea rekisteri ja semmoinen ehkä vähän semmoinen nasaali ääni muodostui myöskin vähän siitä, että siihen aikaan oli aina niin huonot jotkut laulukamat jossain treenikämpissä ja kaikki halusi laittaa ne kuitenkin isot Marshall-vahvistimet kitarasta täysille. Normaalisti, niin, normaalisti. Se joutui ottaa niinku semmoisen tavallaan rekisteri, että se kuuluu sieltä kaiken sen metelin läpi. Et musta tuntuu, että se koko laulutekniikka tavallaan tuli sitä myötä semmoiseksi aika niinku sille, että tulee niinku mahdollisimman kovaa ja sitten semmoisesti jotenkin jopa välillä vähän pistävästi. Kyllä, kyllä. Yli kaiken. Mutta joo, tavallaan se meni ehkä niin päin. Ja sitten itse asiassa, kun me Private Line aikoinaan niin perustettiin, ja tästä niin kuin, nyt täytyy sanoa, että siitähän on nyt itse asiassa aika lailla se parikymmentä vuotta, kun tavallaan se nimi tuli. Ja kavereita nyt ei ollut juurikaan samoja silloin, kenenkaan aikoinaan sitä niin kuin nimeä ruvettiin käyttää. Mutta ensi vuonna tulee 20 vuotta, että mä oon Elkun kanssa soittanut jo kyseisen nimen alla. Se on juhlavuosi tulossa. Niin silloin alkuisaan mä soitin kitaraa ja lauloin. Ja jopa niinku, oikeastaan siihen Six Songs of Helsinki Trendkill EP:lle asti, mikä oli sitten semmoinen, kun Japa tuli bändiin ja näin, niin oikeastaan siihen asti, siinäkin EP:llä mä vielä soitin jotain komppiskeboja sinne ja oon mä nyt levyille soitellut ja muuta, mutta mä koin isommaksi haasteeksi melkein sen hypyn siitä niinku kitaralaulajasta laulajaksi, kun sitten se, että jos ajattelee, että vetää semmosia keikkoja, missä soittaa kitaraa. Se kitara on itse asiassa aika semmoinen kiva turva siinä. Että, niin, se on jotain tekemistä. Niinku, siinä on semmoinen näppäräilevä ja kukaan ei odota, että tekee jotain ihmeellisiä voltteja siellä lavalla silloin, kun sä soitat samalla. Ja siinä voi olla vähän sille jopa sille nyhjäillä sen kitaran kanssa välillä ja laulaa. Nyt mä oon tehnyt viime aikoina jonkun verran noita trupaduurikeikkoja, tommosia ollaan illunkaan tehty duo, jotain Private Line duo-hommia, semmosia akkarikeikkoja ja muuta aina välille. Siinä tietenkin on tullut taas kitara niin kuin taas uudestaan sitten enemmän läsnä ja sitten tavallaan kitara soittaa ihan pyrkäleen kivaa kyllä, että täälläkin mahdollisuus kerran esitettiin näin, että voi soittaakin, niin mielellään soittaa samalla. Tavallaan itse oli se ehto, että nyt on pakko soittaa mahdollisimman paljon tietysti Private Linea, mulla on hashtag omaa musaa on nyt mun semmonen missio, että soittakaa jengi omia biisejä. Mutta sulla on aika hauskoja turbonegroa ja smäkkiä ja kaikkea tämmösiä, että onks nää niinku tavallaan se perusta, mistä Sammy Aaltonen on kasattu aikanaan tämmöisistä tietyistä orkestereista? Joo ja ei, että oli siellä paljon semmoisia. Kyllä sieltä varmaan smäkkiä, mitä siellä löytyy, jotain näitä perus Motley Crue'ta ja tämmöstä DAD:tä ja tämmöstä, niinku, mistä on hyvinkin pikkupojasta asti niinku kuunnellut, mutta en tiedä, kun sitä listaa tein, niin siinä oikeasti mä en tiedä, mikä mua tänään melkein kadutti. Että mitä mä oikein rupesin, kun olisi voinut vetää niitä perus Wonderwalleja. Että sitten mulle tuli itsellekin vähän enemmän duunia, että herra jumala, kun en mä ikinä laulanut noita biisejä. Mutta mä jotenkin vaan, että mitä on se kivoja, hyviä biisejä, ja sitten mä jotenkin siitä lähdin vaan heittelemään. Säilyy mielenkiinto, kun välillä vähän vaihtuu, ei ole aina ihan perusbiisi. Että ne on taas niin kuin hyvinkin eri biisejä kuin mitä esimerkiksi noilla akkarivedoilla vetää. Tietenkin nuo Private Line biisit siinä on itselleen ne kaikkein tutuimmat, että niitä on niinku helpoin melkein. Sitten siellä on jotain muita semmoisia, mitkä vähän jännittää jo valmiiksi. Orkesteri on tietysti aina oma suonen haaste nyt, kun tullaan Niin, no. En tiedä, onko kenenkään kanssa soittanut aikaisemmin niistä. Okei, en oo varmaa, että se jää nähtäväksi, että uskoisin, että orkesteri on ihan rauta. No, katsotaan huomenna ja sadatellaan aurinkolla sitten. Huomenna itse asiassa mennäänkin sitten Hämeenlinnaan. Joo. Onko sulla minkälainen suhde Hämeenlinnaan musiikkikaupunkina? Onko sulla tullut käytyä siellä? Aika etäinen, mutta olen käynyt. Ollaan joskus ollut olla aikoinaan vähän aktiivisempana aikana. Private Linellakin varmasti siellä useamman kertaakin käyty jossain. Mitäkään siellä silloin oli, mä en muista mitä rockibareja enää. Niin. Mut sitten Roadhouse on ainakin ollut joskus. Just siellä on varmaan tämmöisiä, mutta sitten olin mä tuossa sinullekin tutussa baarissa jossain akkarikeikalla jotain. Ja itse asiassa se oli niitä, että sinä kesään, olikohan se toissa, oliko se viime vai toissa?
Mutta silloin mä tavallaan aloitin ja nyt mä oon tehnyt paljon enemmänkin takkaria. Se oli yksi niitä niinku, tavallaan vähän starttereita, että mä niinku, uskalsin jopa yksinkin soittaa, että kun mä sillä Hämeenlinnassa kävin. Ja, voin siihen akkarihommaan sitten, kun käy tommolleen, niin repertuaria ihan tuommoista perussuomirokista jonnekin, niinku, jonnekin Private Linein omiin biiseihin. Et siinä aina vähän pitää tilanteen mukaan haistella, että mikä tuntuu hyvältä ja mikä yleensä tykkää. Niin. Sehän on vähän vapauttavaa tavallaan, että sun ei tarvitse mennä kiinteällä settilistalla, että sä voit tavallaan mennä siihen. Nimenomaan. Mulla oli yksi mielenkiintoinen tässä tällä kesänä, yksi semmonen Lipiäisen Ville, joka on tämmönen video-ohjaaja, joka itse asiassa tällä hetkellä Rammsteinin kanssa kiertää. Ja, aikoinaan meille ohjasta Dead Decade-videoa ja paljon Nightwishin kanssa tehnyt duunia. Ja mä sattuin tuossa alkukesästä sen näkemään, perjantaina mä olin tuolla päkkäribaarilla miksailemassa ja se tuli käymään siinä. Ja siinä hölistiin vähän aikaa, sitten sanoi, että hän on käymässä tässä, että ne kaveri menee naimisiin, että niillä on polttarit huomenna. No. Se yhtäkään keksi, että Sami, tuupas sinne, että sä oot tuosta rahat sitten kouraa, että tuu tuonne Hämeentielle tuonne Hakaniemeen, että saunatiloihin, että jos veät siellä huomenna aamupäivällä keikan, niin ja sitten mä sanoin, no hei, se nyt mahdoton ajatus on, ja itse asiassa aika PA-kin oli, että kesällä kuitenkin tykkää, että on vähän rahaa taskussa, ja perhana, ja samana iltana oli vielä joku hääkeikka tulossa. Ja mä ajattelin, no käy vähän hoitaa pois, mutta sitten mä niin kysyin kanssa, mitä sinä haluaa, niin sanoin, että no mielellään Iron Maideniä. Ja se oli kyllä aika hauska kanssa, mä yöllä pääsin mixout-duuneista, menin kotiin ja mä pistin hakusanaksi vähän niin kuin YouTubeen. Sen verran täytyy myöntää, että mä vähän varastin siinä, että mä löysin erittäin hauskoja tämmösiä akkariversioita jostain Iron Maiden biiseistä, kuten joku Number of the Beast, että hyvinkin erilaisia kuin originaali. Ja sitten mä kävin pari niitä läpi siinä ja mietin vähän, mikä muu sinne voisi upota. Ja sitten mä kävin soittaa, oli vielä sitä, en mä tiedä, oliko se edes alkukesä, mutta oli niitä hirmoita helteitä alkoi silloin just. Ja se oli sinne kattoterassi ja mä vielä jotenkin kitaran kanssa kävelin sitten väsyneenä aamupäivällä sinne ja oli ihan litimarkka, kun mä pääsin sinne kattoterassille. Oli liikaa laittanut päälle, kun oli vielä sieltä lähdössä jonnekin hääkeikalle ja niin ne tuli suoraan saunasta ja me oltiin suunnilleen ihan samassa tilanteessa, että me ollaan nyt yhtä hikisiä minä sen kitaralaukun kanssa ja ne sieltä saunasta tulleina. Mut sitten vedin siinä keikan ja tykkäsivät perkeleesti ja oli kuulemma oikein hyvä. Ja siinäkin tulee noissa itse asiassa ihan oma hohtonsa, että kuitenkin tommonen rockisoundi voi vaihdella tosi paljon, että semmonen kun tavallaan vaikka perinteinen Private Line keikka, niin vaikka biisto aika samoja, niin sekin voi vaihdella ihan hirveästi, mutta näissä akkarihommissa kun yksin soittaa, niin se voi olla ihan mitä tahansa, että olosuhteet on aina aivan erit ja näin poispäin. Ja siinä tuntuu, että monesti jengillä ei oikein mitään odotuksia ja ei oikein itsellekään tiedä mitä odottaa. Niistä muodostuu joskus todellakin hauskoja semmosia musiikillisia hetkiä ja muutenkin semmosia viihteellisiä hetkiä. Hienoa. No hei, tänään vedetään musikaalisia hetkiä ja huomenna ei tiedetä mitä tapahtuu vielä. Kiitos kauheasti. Hei, kiitoksia. Ei muuta kuin seuraavaan. Seuraava.